aikaikkiikat sojat sun muut siellä. Joo. Mä oon siis tosiaan, mä oon kouppi edelleen. Ja mä oon vähän järjestellyt mun huonetta. Tossa sunnuntaina. Joo, sunnuntaina. Vai, joo, sunnuntaina. Niin tota, nyt tässä tulee jo room tour, että okei. Ensimmäisenä aloitetaan tästä. Älä kuvaa tohon. Ota se. No mä en kuvaa siihen. Mut joo. Elikäs tässä ihan ekana kun tähän astuu sisään. Mä laitan tähän mun ilmakuvoja, että niinku se näyttää kivalta, että sit tää voi niinku viida ilmakuvoja just tässä. Tää näyttää positiivisemmalta. Ja tosiaan kuvaajan takana on choukki. Kameran takana on choukki. Ja kuvaajan takana joku ihan random kuvaaja. Se kuva. Onks tää karavaneena? Kaappeita. Vaatteita. Täällä on vähän tämmösiä keskeisempiä vaatteita. Tässä on teepaitoja ja sun muita tommosia housuja, sukkahousuja. Täällä on sit paitoja ja adidashousuja jo. Sit täällä on vielä sukat ja yökkärit ja kaikki sulla muut sellaiset asiat. Tossa on peili. Ei. Mä viin se kuka tässä ei taasko se on tuo? Varmaan 2 vuotta sitten tää juttu kävi huosta. Joo. Tässä on siis piiri. Oh, kuvaa just silleen niinku toi mun puhelin on niinku naamalla silleen. Mut joo. Tässä laitetaan ovi kiinni. Tässä on mun tämmönen kaappi. Tuolla yläolla. Tässä on se, koska minä... Tässä voisi ottaa pikkukuolle. Pitäisikö? Joo. Mennään. Mä näen itse, mutta älä kuvaa nyt. Okei. No niin. Elikkäs tässä on tää tuolla. Tässä on se, koska minä... On. Niin. Ja sitten kaapin sisällä on vähän kuvauskamaa, krääsää. Tässä on ehkä mulle pari kohtuun huoneesta. Ihana loikoilupaikka. Ei mitään. Joo, siis tässä voi vaan mistä sä tiedät muuten, että tää on se? Tää on se. Mistä sä? Katso se, mä vaan tiedän, kato. Se on pyöreä ja siinä alla on se. Okei, ihan sama. Sitten tämä... Koska se on niin kaunis. Niin, kuka siihen? Tässä on niinku tämmönen. Tähän mä laitan sit kaikki mun siskulta saamat kortit, koska ne on aina ihan super hienoja niin. Sitten täällä apua, täällä alla on tosi hieno kassi ja karttakeppi ja ruusu. No niin, sit äkkiä toinen puoli. Täällä on tämmönen niinku, miten sitä nyt sanois, niinku tämmönen... Ei, vaan kauneushylly. Tämä pitäisi vaan kirjoittaa. Onko sun Ella ja Helmi kirja? Älä nyt. Niin.
tässä on tämmösiä naaman juttuja, tytöt tietää. Tässä on tämmösiä silmänalusjuttuja, tytöt tietää. Huulirasvaa, no tytöt ja pojat tietää. Shampoo, tytöt ja pojat tietää. Kasvonaamioita, ehkä pojat tietää, mutta ainakin tytöt. Kaikenlaisia rasvoja, käsi, jalka, naama, käsi ja jalka. Sitten tässä on mun kirjahylly. Tässä on vaan jotain. Ella ja Helmi vitsipizza. Sitten tässä on tämmönen Ellan ja Helmin meidän kirja. Ja sitten Nelli Orelin tämmönen kirja. Tässä näkyy meidän YouTube-addiktio. Mitähän? Missähän? Tässä näissä kirjoissa. Ja kaikki tubettajakirjat. Niin, koska tässä on tubettajahyllyt. Ja siis mä... Ja siis mä rakastan Ella ja Helmiin, on ihan best. Sitten tässä on tämmönen ystäväkirja. Minä sitten tiedättekö te? Voi täyttää tämmöinen. Asioita. Joo, tämmöinen just niinku harrastuslempiä ja kaikkea semmoista muuta kivaa. Tässä on mun kirja, mitä mä joskus luen. Ja täällä on sitten mun 10 tatujapatukirjaa. Ja joo, sit minä tähän sänkyyn. Kuinka pitkään tää video on kestänyt? Mitä? Tossa on! Matto ja sänky. Ja tuossa on mun legit, jotka on tällä hetkellä päällä. Mä jo unohdin. Sitten tuossa on mun Happy Birthday -valot. Näitä valoja voi siis säätää tuolla. Kaikki varmaan tietää, eikä sun tarvitse. Ja tässä on siis nää valot, tämmösiä pallovaloja. Ja sänky. Sit. Tässä on kalenteri. Kalenteri. Äkkiä pois. Sit. Yöpöytä. Ei voi tässä lue mitään mun nimiä tai mitään muuta semmoista kivaa, ei. Siinä lukee sun nimi. Joo, toi on todellakin mun oikee nimi. Nenä, Liina ja... Mä oon pakottaa nyt tästä yksi. What? Mut joo, sä voit jatkaa kuvaamista. Ja nyt aika loppuu. Kiitos kun katsoit videon. Paljon tykkäsit videon. Ja mun pitäisi siis niinku lähteä. Joo. Kai minun voi. Kello on vielä 59. Mun pitää lähteä. Mun piti vaan ennen katsoa. Mun koulurappu. Ja tää siis jatkuu toisena päivänä. Eikä. Tässä on vielä mun pöytä. Joo. Mun roskis on tuolla ja tässä on mun pöytä. Ja puhelinparkki. Ja kaikki on muuta hauskaa. Bye! Tilaa kanavaa, paina kaikista videoista ja moi moi!